vittu salama osui ihan viereen. Ei edes kuulota. Oikeesti tää on melkein kuin tämä anime eka jakso. Niin, niin siinäkin ukkonen. Nyt pitäis tulla vitun Jesperolla omalla. Ei. Mulla on Jespero. Ja juma, täällä on Albert level 5. Mun EV on dead, joten mä en voi hakata sitä. Mun EV-ni tonne vähän kiven sisä. Se meni vähän. Vähän. Löytin pauksit jo täältä. Mä en napannu kun rattatan. Spearo ja Beetle ja Metabor. Minä oon Joholla tällä hetkellä. Vähän lisää pauksit. Oh boy, löysin spawnerin, he. No Artikuun on tietääkseni helpoin noista vitun homoista löytyy. Voi sitä ironiaa. Se oli aina hankalin mulla tässä pelissä kaapata. Ai herrikka. Mä otin kaksi sädleä chestistä ihan vaan koska puhuin. Siellä on heitä just se, eikä on kaikille yksi. Vai mitä just diskejä oli? What? Kaksi... 13 ja sit kätti. Joo joo, eikä se ole sitä kätti minulle, kun se on se paskin vai mitä. Joo. Siis what, mistä puhutte? Music diskeistä. Jaa. Voisi tuhota spawnerin, saa expo. Ehkä mä vois aina heitä kukkanaan. Et ehkä. En ehkä. Niinku ponnitalki voi ratsastaa ilman sitä. Voiko mukaan pönytalolla ratsastaa? Voi, ja Kairadoksella pystyy kanssa. Jees, Kyradoksella vedessä vai tota maalla ihan? Maalla sen pukaan vitusta, mutta sillä voi maallakin ratsastaa. Jeesus. Tuso, saa kyllä mulla 10 pressas nää musat, se on silti tuntuu ihan vihdoin kovalta. Mm. Mulla on 9% tällä hetkellä. Onneksi lumesta ei kuulu ääntä, kun se sataa. Sen takia lumibioma on hyvä. Ei, lumibiome on paskin biome. Sä näet se paskaa. Ai on hyvä. Onko se niin vitu ärsyttävää, kun sitä lunta koko ajan sattaa lunta melkeinpä. Sitä mitä me ollaan aina haluu. No vittu, Suomessa näkee tarpeeksi muutenkin lumisadetta. Nyt on muuten luvattu, että ensi viikolla alkaa sataa lunta. Voi jessus. Mut sekin on varmaan paska puhetta. Paska puhatta, mutta en usko. Kai sä katsoit siitä sen päiväyksen, että se ei ollut viime vuodelta. En mä edes kattonut sitä uutista, mä vaan kaikki jakosta, niin... Se vittu ensi viikon lunta on gay as shit. Siis tommonen kohtuu pieni droppi, en tiedä siitä. Mun tuurella kohtuu oli taas joku Dragonairin täältä. Ja saat sen vielä kiinni. Niin. Ei kyllä pokepallo. En tippu. Hyvä. In this will you be my valentine? No. Fine. Mitä he... Miks mulla on mushroom? Ah, fuck, mä en osaa kiivetä näitä piekkoja. Tää on helvetin hyvä video. Mä oon kaivannut nyt melkein koko ajan tässä vaan. Niin on minäkin. Mä oon vasta meihin kaivamaan. Pitää ehkä leikata vähän semmoista paskaa. Ei, kaikki vaan. Kolpeita, lopettakaa ne mun kimpun tuleminen. Jos se sillä avain, sit se ei haittais. Pitää tosiaan leikata kaikki vituuntumiset kohdat, että... Voisin muuten editoida tohon... jonkun counterin sitten, niinku että... monta Pokemonia saat. Ite ehkä saatan tehdä sellaset, että... 1/51. Mm, niin vähän sitä mäkin meinasit sellaista. Niin, ei, ihan sellainen ihan vitunlaiskasti tehty jollasella. Niin, vittu Comic Sans. Comic Sans just. Aha, minä oon korkeudessa 10 nytte. Jes, täältähän sitä voi lähteä kaikkialla. Voi. Mikä helvetti? Mä oon se joku trainer, mikä otat sen Mangamar. Hei, Polish Wag. Polish Wag. Polish Wag. Wag, niinko? Polish my swag. Yes. Odis level 5 nyt tulee. My revenge. Beetle ja Chupatti tappelee täällä. Kumpi voitti?
Ei tajuttako minkä vitsin tein tossa. Ei. Mutta... Chupatti sai tuehpaan se esu. Ei vielä, syö sitä mun pokepalloa, fuck. Nyt mä löysin mun crafting edge. Come on. Menikin, että on niitä ihmisiä, jotka tekee crafting bench. Benchi, ja sitten ne jättää sen tonne ihan tyhjälle, ei mitään. Se on niin vitu ärsyttävää. Finnish, muistatko millä tasolla Odysseus tulee Gloom? Mä voin ehkä katsoa sen. Vähän ainakin kahdessa kupissa se on. Vaan kun level 5 Odysseus. Olisikohan 18 ollut. Jee, mulla on 3 Pokemonia. Tästä se lähtee. 448 jäljellä. Jos oikein lasken. Ihan Chupatti haluu tapella. Mun pitää tappaa sen yhdellä. Chupat wants to die. Ja mä tapoin. Ja mä tapoin sen nyt. Hayden ja Jack. Oddis on. 21 levelillä muuttuu. Entäs sitten siitä vain luomiksi? Siihen tarvittaa Leafstone. Okei, selvä. Miten sä et tietänyt? No, mä oon noba. No, get good. Must get good. Sitten kun mä löytäisin vielä sen, missä mä olin, niin siellä se aiheeni taas vähän lisää. Onks tää nyt joku bugi, jos laittaa 2 kuuket Black Apricorn? Joo, se fuck uppaa. No. Mahani ulisee. Turpa kiin maha. Aha, please stop. You don't know nothing. Luola. 2 Blackia sivuille ja keskelle. Joo, mutta... Ei siltikään. Ei, mutta tää ei tee itse palloa mulla. Kai sä oot hakannut sen sun juttussa. Edes ei helvetti. fuck, arpo kukas kimppuu. Pois, kus. Mä vaan testasin teitä. Hyvä. Hyvä testasin. Täällä on ainakin helvetisti aihe, niin mulla on nyt tällä hetkellä... Execute! Jeesus Kristus, mä oon onko me aina tulleet paljon vaan? Nyt on level 15 execute. Makua. Mikä helvetti, ekans 12 tason. Trainer ball. Tässä aloitus on yksi huono puoli. Koska se todennäköisemmin, että sä saat tiettyjä juttuja, sä saat niin myöhään, niin sä saat muuveja vasta. No niin, kun sä sait sen tason nopeasti. Mulla on vielä level 5 EV. On 20. Minulla on 11. Sain yhden Waterstone shardin. Koska... Periaatteessa mun kannattais ottaa vaikka Leafstoneja tai jotain vastaavaa. Mitä todellista vittua? Koska niitä ne on helppo löytää. Niitäkin tarvitsee niinku executeja ja sitten gloomia. Niitä oli vielä joku. Nekin pitäis ottaa varmaan ylös, mihin ne tarvitsee. Ei jees, tää on Finnish varmaan muista ne ulkoa. Ai mitkä muista ulkoa? Ketkä vaatii sen Leafstonein, että ne pystyy muuttumaan. Ottis... Tai no Gloom. Vic Creeple-pellin talvi ja... Johan mitäs muita niitä oli. En tiedä oliko ykköskenessä muita. Execute. Niin just se vielä, joo. Teiköhän välistä helppoista ylempässä. Kaunista. Miten tää Anvil oikein toimii, kun tähän laittaa, tai mitä sille pitää tehdä? Vasaralla. Joo, ja right clickaanko vai? Siis, kun sulla on vasara, niin sun pitää vaan nuijia sitä. Teenpä alua. Sit kun se on alhaalla. Joo. Pystyykö sinä taas muuten tuhkaamaan noita Anvileita? Hyvä kysymys, mä en muista. Nimittäin voi laittaa paskan paikka. No mitään, että voi laittaa. No. Saataiskohan sen sille ottaa, en usko. Fuck you, kolmat. Tää pitää vaan kukaan lyyvä. Hei. Mun Odys sai vitusti taso. Se oli äsken 5, nyt se on 11. Ne. Ja muuttuko se? Ei vieläkään muuttu, mitä vittu? Mitenkä paljon sitä pitää hakata? Sitten kun se on sellais... Nyt meillä on 2 tassoa. Nyt se näyttää. Okei, palaan asiaan.
No nyt se on. Nyt fucking Geodude. Geodude. No vaan dude, do you even lift? Feels Geodude man. Fuck yes. No nyt mä oon kattonut kaikki pokepalot. Näpät ei odissa. Mulla on nyt niinku EV rattata odis pitkin ja Geodude. Täällä on Machopin kokoinen Machoke. Mitä vittua? Aa, se oikees mun kimppu, se on 39 tasolle. Loppua se get wrecked down, mut. Get wrecked, mate. Vai senkin, jos se vittu spämmis vaan sitä low kickia. Turhenna sitä Pokemonia, sit vittu one hitkin tulee siihen saatana. Sit sä oot itse sen Pokemon, sillä ei ole sitä skillia. Mä veitän sen trippyihin, näitä acidin. Noin. Se trippaa sen. I'm tripping balls, man. Fuck. Trippaan pokepalloja. Mun piti muuten blokata mun ikkunat, että nää pokepallit ei sitten lennä tosta ikkunan läpi. Mikä tuo ääni oli? En tiedä, mulla on kohta 2 stackia koulujakin. Jeesus. Tää oli hyvä. Pitää kyllä mennä pokeeseen teille, mulla on molemmat pokeet down, koska kolmatteja vitusti. Tai sitten otat oman talloon sen. Ei pokeesentteriin. Eikö joo, laita pokeesentteriin. Hei, Mr. Mime, monta levelliä? 20 herran jästä sä läkän päälle. Ne ei vissi ole aggressiivisi. Ei, ei kukaan mielestä. Nyt mä oon... Glafeeri! Mitä vittua mä teen? Mulla on leirillä. Mistä sä sait ne? Mä en vaan pyöhen täällä, kun noi kuolee, niin niistä tulee jätten pressi. Niin niistä kolpateista näistä? Juu. Kolpateista tsupateista. Tätä lisää pokepalloa. Mä ois pysty tekee vielä. Mä taisin nyt minkään pelin, niin sit pystys tekee laukkuun. Mä en kuule Krisonin puheesta mitään, koska musiikki. Näistä vittu sitten. Mäkin pitää asua. Vois yrittää saada pulpiksi. Jos mä nyt nostan vielä tosta saakelin Teamspeakista tota sun volyymiä, niin tota mun kuvaus katkee. What? Miten niin? Katkeeks sun kuvaus, jos sä menet? Joo, mä ainakin tota joissain peleissä, jos mä menen työpöydälle. Kun kesken kuvauksen se käynnikään lopettaa kuvauksen. Ei, Rapsilla ei lopeta. Testataan, mä käyn sitten kuvauksen uudestaan sitten sitä fuck-uppa. Pepsillä sä sit vaan voi, että jos sä tyyliä otat vaikka Minecraftia kuvaa, että laitat skypeä, niin sit se alkaa kuvaa skypeä. Ei se mulla oo. Alka. Älä yritä. Okei, ei fuck-uppan. No niin, hyvä. Mä oon hyppinyt tässä just tosta nettisen laimen kanssa. Ei vittu. Jos sulla on vielä finnissä. Mitä tuli? Eikä tää meitä kummiskaan halua kuulla. Niinpä. Rousi. Valtarp. Mun ei tarvitse Pokemonitten lähelle mennä. Ilman ne sanoo sitä, mä sanon jo ennen pääsen. Jeesus. Missä helppo? No niin, nyt mun pitää etsiä se Vulpix. Fucking Vulpix. Tiedän, miten tarvii Firestone. Tiedän. Feels bad, man. Noniin. Okei. Flinttiä mä en toivi. Rottenfressiä en toivi. Noin. Nyt on vähän tilaa. Ehkä mä voisin heittää noin satulakin vittu. Ehkä mä en niitä tarvi. Täällä on tämmönen vitun iso snorlaksi. Basic day. Se on tota... Norlaksiin kuuluu olla isoja. Joo, se on melkein 3 kertaa mun tyypin kokoinen. Mä odotan vielä, että mä näen sellaseen pikkusen snorlaksin. Sellaisen söpön snorlaksi. It was so cute. Yeah, mitäs? Mä en, sehän on hyvänäkin vihreetä, Obrigoni ja mitä muuta. Tämä en muista. Haimmeko
kun ei oo skeletoneja, niin sais bone meal, niin vois kasvattaa nää nopeammin. Mä en oo vieläkään tehnyt farmia, koska mä oon laiska. En mä oo ainakaan vieltäkin. Varsinkaan kun mä sain dungeonista 5 vieppiä, niin se sai heittää. Ja haivemmin muutenkaan mä en edes käytä potineita. Nuts lukee runo. Jees. Tää on ihan vitun pieni Mr. Mime. Se on niinku vähän isompi kuin yksi blokki. Tää mun vasara meni rikki ja sitten mä saan sen heti takaisin. Nice. No nyt se EVC-tason. Tarttee aprikorneja. Mäkin kehäilen aprikorneja. Tätä kun on farmittanut pystyy. Kolme uutta palloa ja... Oh shit, shiny. Shiny mareet. Vai onks toi, tai joku, eiku, vittu, se on sininen mareen. Hetkinen, mikäs 12 levunen traineri, no ehkä mä voitan sen. No vain niin. Voisin kokeilla vetää turpaa tota saakelin mareen. Geodude, ei vittu, Geodude, vittu tää on persestä. Okei, se meni tonne, toi fucking apekoni. Toi mare, se on muutenkin mua nopeampi, niin se silti laskee mun speediä koko ajan. Kusipää homo. Okei. Okay. Tapoin sitten mankeun E-vellä yhdellä taklella. Se on level 11. Koita Pokemoni, ettei tää EV tuu overpoweriks. No okei, okay, Geodude sitten. Kui hemmetin monta Pokemonia tällä. Oh, mä hakkaan tää vitun maribin. Noin, get fucked. EV sai siitäkin oittu. Saatan sitten levu. Oh, se te pudotti mulle Premier Ball ja Safari Ball. Nonne. Olen ok. Ehkä mä voisin yrittää saada näitä. Ei vittu, mä tapahtun yhdestä vai. Voiko muuten trainereita hakata koko ajan putkeen? Siis... Niin kun... Jos olet kerran voittanut sen, niin voitko se heti putkeen hakata se? Se katoaa, se vaan häviää, stepasee sen jätkä. Tekee itsemurha. Kyllä joo. No, tää on turhaa paskaa. Katotaas. Tää furnas. Jes, jos mä oon hyvä hyppymään puitten päällä. Katsotaan. Okei, näitä pystyy ottaa jopa Stompikilläkin. Mä haluaisin löytää niissä Vulpixin josta. Mulla on yks täällä. Vulpix! Eiks sä haluut Vulpixin? Oisko Vulpix? No, siinä on pakko saada se jossain vaiheessa kuitenkin. Hei. Miks se hallitsi Pulpiksi? Pulpiksi on mitenkään kovin hyvä Pokemon oikeastaan. Growlite on parempi kuin tää tuli Pokemon. Voi olla. Se on. Kummakin joutuu kehäämään. Se on parempi. Ei ole. On. Ei. Ah, vittu mä katsoin. Onneksi mä toin väähin. Crawler there, fight me. Oh, fucking wreck you, mate.